Tsekki kuormittaa totta kai näitä kavereita, jotka pystyvät ratkaisuja tekemään. Hagman kurvaa sieltä. Hagman kaatuu siinä. Niskala pitää kiekon hallussaan. Laukoo. Ja siellä on! Janne Niskala tulittaa kiekon maaliin! Ja Suomi johtaa ottelua 1-0. 6.26 peliaikaa jäljellä. Janne Niskala laukaus siniviivalta Tuomo Ruutumaalin edessä ja Suomi johtaa ottelua 1-0. Ja niinpä kaveri, josta puhuttiin kaikkein eniten kun valintoja tehtiin, niin hän tulittaa sieltä viivalta. Niklas Hagman edessä ja sinne lirahtaa. Janne Niskala, uran ylivoimaisesti tärkein maali, 11 maali maajoukkueessa, 54. maaottelu ja siellä on Suomi johtaa 1-0. 53-34 peliaikaa käytetty.